Tervetuloa kaikki takaisin lounaalta. Me aloitetaan nyt 3 tunnin sessio. Otsakkeen alla vakautta ja vaurautta. Eurooppa-politiikka osana Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Tämä ensimmäisen tunnin osio käsittelee Yhdysvaltoja EU:n liittolaisena, kumppanina ja kilpailijana. Sen jälkeen siirrytään Eurooppaan ja Kiinan suhteisiin, kuinka haastava tämä suhde on, ja sitten viimeisenä meillä on strategisia tavoitteita vai sattumankauppaa Euroopan puolustusyhteistyön tulevaisuuden näköalat. Koko tälle osiolle Pekka Haavisto, ulkoministeri, antaa alkusysäyksen tervehdyksensä videolinkin välityksellä. Tämä on siis nauhoitettu eilen illalla. Hän on ilmiselvästi kiireinen Afganistanin takia, ja sen kuultuamme tämä ensimmäinen panelistijoukko, eli tervetuloa Antti Rinne, Paasikiviseuran puheenjohtaja, kansanedustaja, Laura Huhtasaari, europarlamentaarikko, Hannele Pokka, arktisen seuran varapuheenjohtaja, ja Kai Sauer tuolta ulkoministeriöstä, alivaltiosihteeri. Sen jälkeen käynnistetään tämä Yhdysvallat-osio, sitten on pieni kahvitauko ja sitten jatketaan Kiinalla, mutta nyt tähän ihan alkuun tervetuliaistoivotus ja sanat ulkoministeri Pekka Haavistolta. Hyvät Turun Eurooppa-foorumin kuulijat, ulko- ja turvallisuuspolitiikan toimintaympäristö on voimakkaassa muutoksessa. Tilannekehitys Afganistanissa on osoittanut, että toimintaympäristön muutokset voivat olla nopeita ja vaikeasti hallittavissa. Tapahtumat Afganistanissa ja Kabulissa ovat olleet dramaattisia, tilanne elänyt ja muuttunut jopa tunti tunnilta. Ulkoministeriössä ja valtionhallinnossa olemme keskittyneet akuutin tilanteen hoitamiseen, suomalaisten sekä Suomelle työskennelleiden ja heidän perheidensä evakuointiin. Tätä on tehty tiiviissä kotimaisessa viranomais- ja laajassa kansainvälisessä yhteistyössä erittäin vaikeissa olosuhteissa kellon ympäri. Afganistan tulee vaatimaan huomiota myös jatkossa. Erityisen huolissani olen ihmisoikeuksista, erityisesti naisten ja tyttöjen oikeuksista. Huoli on suuri niin yksilötasolla kuin yhteiskunnallisesti. Myös demokratia ja yhteiskunnallinen kehitys kaikkiaan ovat suuri huolenaihe. Millainen hallinto Afganistaniin muodostuu, määrittää pitkälti tulevaisuuden kehityskulut. Afganistanin tilanteella on myös laaja-alaisia alueellisia ja kansainvälisiä turvallisuusvaikutuksia. Keskeistä on, että Afganistanista ei muodostu uudelleen turvasatamaa terrorismille. Yhdysvaltojen ilmoitus joukkojen vetämisestä Afganistanista ja sitä seurannut Naton kriisinhallintaoperaation päättyminen tarkoittivat myös Suomen 20-vuotisen kriisinhallintatoiminnan päättymistä Afganistanissa. Tulemme laatimaan arvion Suomen kriisinhallinnasta. Tässä Afganistanin tilannetta ja Suomen toimintaa katsotaan kokonaisvaltaisesti. Globaalissa maailmassa mikään maa ei toimi tyhjössä, ja erityisesti suurvaltojen toiminnalla on suoraa vaikutusta laajasti. Suurvaltojen keskinäiset suhteet ovat muuttuneet nopeasti, ja niitä leimaa voimistuva kilpailu ja vastakkainasettelu. Yhteistyö sääntöpohjaisessa kansainvälisessä järjestelmässä on vaikeutunut merkittävästi, samalla kun globaaleihin haasteisiin vastaaminen vaatisi nimenomaan yhteistyötä ja yhdessä haettavia ratkaisuja. Koronapandemia ja ilmastonmuutos ovat tästä esimerkkejä. Kiristyneet suurvaltasuhteet ovat osaltaan heikentäneet myös Suomen ja Euroopan lähialueiden turvallisuutta. Oli myönteistä, että presidentti Biden ja presidentti Putin tapasivat kesäkuussa Genevessä ja sopivat vakautta ja asevalvontaa koskevien keskusteluiden jatkamisesta. On tärkeää, että Yhdysvaltojen ja Venäjän keskustelukanavat pysyvät auki myös muissa Suomelle tärkeissä kysymyksissä, kuten ilmaston, ympäristön ja arktisen alueen teemoissa. Positiivista oli myös, että asevalvonnassa päästiin aiemmin tänä vuonna sopuun ydinaseiden määrää säätelevän niin sanotun New Start-sopimuksen jatkosta. Myös Suomi on tukenut tällaista yhteydenpitoa näiden suurvaltojen välillä. Suomen kannalta on tärkeää, että presidentti Bidenin hallinto on viestittänyt vahvasti Yhdysvaltojen sitoutumisesta Euroopan turvallisuuteen. EU ja Venäjän suhteessa on Venäjän toiminnan vuoksi merkittäviä jännitteitä, ja EU on joutunut asettamaan pakotteita usean otteeseen. Samaan aikaan on selvää, että vaikeassakin tilanteessa on aiheita, joissa on pyrittävä vuoropuheluun. EU on Yhdysvaltojen tavoin
pitänyt toivottavana, että suhde Venäjään kehittyisi vakaampaan ja ennustettavampaan suuntaan. Yhdysvaltojen ja Kiinan suhteet leimaavat yhä enemmän globaalia toimintaympäristöä. Kiina pyrkii haastamaan Yhdysvaltojen suurvalta-aseman taloudessa, teknologiassa, sotilaallisesti ja kansainvälisen vaikutusvallan osalta. Globaalin toimintaympäristön on sopeuduttava Kiinan nousuun, mutta Kiinan on osaltaan sopeuduttava suurvalta-asemaansa. Suurvalta-aseman mukana tulevat myös globaalit velvoitteet, kuten ilmastonmuutoksen torjuminen. Kiinan yhä itsevarmempi toiminta on saanut myös muun kansainvälisen yhteisön tarkastelemaan uudelleen Kiina-suhdettaan. Yhdysvaltojen lisäksi esimerkiksi EU, NATO, G7 ja Iso-Britannia ovat määrittäneet Kiinan kilpailijaksi tai haastajaksi. Yhdysvaltojen ja Kiinan jännitteinen suhde on pakottanut myös EU:n pohtimaan asemoitumistaan uudessa toimintaympäristössä. EU näkee Kiinan tärkeänä yhteistyökumppanina ja taloudellisena kilpailijana, mutta myös järjestelmätason haastajana. Suomi pitää tärkeänä säännöllistä ja eri tasoilla käytävää dialogia Kiinan kanssa. On tärkeää ja välttämätöntäkin, että globaalikysymyksissä, kuten ilmasto- ja ympäristöasioissa, tehdään yhteistyötä Kiinan kanssa. Näin luomme keskinäistä ymmärrystä myös niissä asioissa, joissa näkemyksemme eroavat, kuten ihmisoikeuksissa. Heinäkuisen Kiina-vierailuni yhtenä tarkoituksena oli pitää korkean tason keskusteluyhteyttä yllä. Yhteydenpidolla edistetään myös Suomen kaupallisia tavoitteita. Suurvaltasuhteista puhuttaessa puhutaan edelleen Yhdysvalloista, Kiinasta ja Venäjästä, mutta ei edelleenkään riittävästi EU:sta. Esimerkiksi talousvoimana EU on raskasta sarjaa, mutta poliittisesti Eurooppa hakee vielä rooliaan globaalina toimijana. Pyrkimystä tähän on, mistä esimerkkinä komission tavoite toimia geopoliittisemmin ja keskustelut EU:n strategisesta autonomiasta. EU:n strategisesta autonomiasta puhuttaessa ajatuksena on, että EU:n toiminnan lähtökohtana tulee olla yhteistyö ja koordinaatio kumppanien kanssa, mutta sillä on tarvittaessa oltava myös kyky toimia yksin. Afganistanin tapahtumat todennäköisesti voimistavat näitä äänenpainoja. Tämä koskee myös turvallisuutta ja puolustusta, jossa paremmat eurooppalaiset suorituskyvyt ovat myös Naton ja Yhdysvaltojen intressissä. Haluamme myös vahvistaa EU:n asemaa teknologisessa kehityksessä ja toimitusketjuissa, erityisesti kriittisten teknologioiden osalta. Vihamielinen kybertoiminta EU:n jäsenvaltioita ja keskeisiä kumppanimaita kohtaan on myöskin voimakkaassa kasvussa. Ajankohtaisten arvioiden mukaan vihamielinen kybervaikuttaminen on keskeisin vahvistuva hybridivaikuttamisen väline lähitulevaisuudessa. Muun muassa eurooppalaisiin valtioihin ja yksityissektorin tahoihin on viime vuosina kohdistunut sellaista vihamielistä kybertoimintaa, jolla on ollut myös toimintoja lamauttavaa ja taloudellista vahinkoa aiheuttavaa vaikutusta. Suomen valtion päätöksentekoelimiinkin kohdistunut vihamielinen kybertoiminta on painava muistutus näiden nousevien uhkien vakavuudesta ja laajuudesta. Kokonaisturvallisuuden kannalta on ensiarvoisen tärkeää ylläpitää tehokasta havainnointi- ja reagointikykyä moninaistuviin turvallisuusuhkiin. Huolestuttava tilannekehitys edellyttää sekä entistä vahvempaa kansallista valmiutta että EU-tason yhteistyötä. Myös tällä saralla EU:n yhteiset työkalut, kuten kyberpakotteet, ovat keskeinen osa turvallisuuttamme vahvistavaa yhteistyötä. Keväällä ilmestyneessä valtioneuvoston selonteossa EU-politiikasta linjataan, että Suomi pitää EU:n globaalin roolin ja vaikutusvallan vahvistamista välttämättömänä. Tämä on helpommin sanottu kuin tehty. EU:n globaalin vaikuttavuuden kasvattaminen vaatisi entistä parempaa yhdellä äänellä puhumista ja lujaa tahtoa EU:n yhteisen kannan muodostamiseksi. Päätöksenteossa määräenemmistön käytön lisääminen voisi vahvistaa EU:n yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan tehokkuutta, nopeutta ja uskottavuutta. EU:n globaalin vaikutusvallan vahvistamisesta hyvä esimerkki on jäsenmaiden ulkoministerien toimiminen EU:n edustajana maailmalla. Itse olen toiminut korkeaedustaja Borrellin antamalla mandaatilla Etiopiassa ja sen lähialueilla. Tämä lisää jäsenmaiden sitoutumista yhteiseen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan ja antaa EU:lle kasvot sielläkin, missä korkeaedustaja ei itse ole läsnä. Suomen ulkopoliittinen aktiivisuus ja toimeliaisuus on laajaa myös maantieteellisesti. Keväällä julkaistut valtioneuvoston Afrikka-strategia sekä arktisen politiikan strategia antavat hyvät toimintalinjaukset.
Alueet ovat hyvin erilaisia, mutta yhtäläisyyksiäkin löytyy. Ilmastonmuutos ja suurvaltasuhteiden kiristyminen näkyvät kummassakin. Afrikan merkitys Suomen ja EU:n ulkopolitiikassa kasvaa. Poikkihallinnollisen Afrikka-strategian lähtökohtana on Suomen kehitysyhteistyöhön painottuneiden suhteiden monipuolistaminen poliittisiin ja taloudellisiin suhteisiin Afrikan maiden ja alueellisten järjestöjen kanssa. Afrikan mantereen kehitys liittyy monin eri tavoin Euroopan tulevaisuuteen, tarjoten mahdollisuuksia, kuten valtavan taloudellisen potentiaalin, mutta myös haasteita ilmastonmuutoksen, muuttoliikkeen ja konfliktien kautta. Tästä syystä Suomen on tärkeää harjoittaa aktiivista Afrikka-politiikkaa kahdenvälisesti ja osana Euroopan unionia. Arktinen alue on niin ikään ilmastonmuutoksen osalta eturintamassa. Suomella yhtenä 8 arktisesta valtiosta ja Arktisen neuvoston pysyvästä jäsenestä on alueen suhteen tärkeä rooli. Arktinen alue on lisääntyvän kansainvälisen kiinnostuksen kohteena. Tähän liittyy myös jännitteiden kasvu, kun suurvallat yhä enenevässä määrin osoittavat kiinnostusta esimerkiksi avautuvia liikenneväyliä tai luonnonvaroja kohtaan. Jännitteiden lisääntymistä tulee seurata tarkasti, mutta samalla tulee varmistaa, että huomion keskipisteenä säilyvät ilmastonmuutoksen torjunta ja alueen kestävä kehitys sekä väestön, mukaan lukien alkuperäiskansojen, hyvinvointi. Arktinen alue tulee säilyttää rakentavan yhteistyön, tieteellisen tutkimuksen ja taloudellisen hyvinvoinnin alueena, eikä sallia alueen muuttumista jännitteiden ja sotilaallisen voiman projisoinnin alueeksi. Tältä pohjalta Suomi on ollut keskeisesti mukana kehittämässä myös EU:n arktista politiikkaa. Tänä syksynä alkaa Suomen Barentsin euroarktisen neuvoston puheenjohtajuus, joka osuu samaan ajankohtaan kuin Venäjän arktisen neuvoston puheenjohtajuus. EU ja Venäjä ovat neuvostossa tasaveroisia jäseniä. EU:n ja Venäjän suhteiden vaikea tila korostaa puheenjohtajuuden painoarvoa. Viime syksynä annetussa valtioneuvoston ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa todetaan, että Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan päämääränä on vahvistaa Suomen kansainvälistä asemaa, turvata Suomen itsenäisyys ja alueellinen koskemattomuus, vahvistaa Suomen turvallisuutta ja hyvinvointia sekä ylläpitää yhteiskunnan toimivuutta. Ulko- ja turvallisuuspolitiikalla vastataan myös globaaleihin haasteisiin ja toimitaan turvallisen ja oikeudenmukaisen maailman puolesta. Hallitusohjelmassa ja ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa todetaan Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka olevan ihmisoikeusperustaista. Vaikka analyysimme ulkopoliittisesta tilanteesta on viileän realistinen, kaikessa ulkopoliittisessa toiminnassamme otetaan huomioon ihmisoikeusvaikutukset. Suomi on vahvasti sitoutunut ihmisoikeuksien edistämiseen ja puolustamiseen aikana, jolloin ihmisoikeuksien yleismaailmallisuutta ja sitovuutta kyseenalaistetaan entistä enemmän ja vastakkainasettelu on lisääntynyt. Siksi pitkäjänteinen työ ihmisoikeuksien puolesta on erityisen tärkeää juuri nyt. YK:n ihmisoikeusneuvosto on tärkein ihmisoikeuksia käsittelevä elin. Suomi haluaa olla mukana vaikuttamassa ja kantamassa vastuuta ja pyrkii neuvoston jäseneksi kaudelle 2022-2024. YK:n ihmisoikeusneuvoston jäsenenä Suomella on mahdollisuus tuoda esille meille tärkeitä teemoja, kuten tasa-arvo, naisten ja tyttöjen oikeudet, koulutus, teknologian ja digitalisaation vaikutukset ihmisoikeuksiin, ilmastonmuutoksen torjunta sekä vammaisten henkilöiden ja alkuperäiskansojen oikeudet. Suomi haluaa kantaa vastuuta rauhan ja vakauden edistämisestä, konfliktin ehkäisyllä, rauhanvälityksellä ja kriisinhallinnalla. Monimutkaistuvien konfliktien maailmassa Suomen kaltaisille toimijoille on kysyntää. Konflikti voi kestävällä tavalla ratkaista ainoastaan konfliktin osapuolet, mutta Suomi voi tarjota asiantuntemusta erityiskysymyksissä tai hyviä palveluksia, kuten luottamuksellisen kokousympäristön. Ihmisoikeuslähtöisyys, inklusiivisuus ja sukupuolten välinen tasa-arvo luovat pohjan myös rauhanvälitystoiminnallemme. Euroopan unionilla on käytössään ainutlaatuinen työkalupakki ja mahdollisuus kokonaisvaltaiseen rooliin rauhanvälityksessä ja konfliktien ennaltaehkäisyssä. EU:lla on muun muassa 18 siviili- ja sotilaallisen kriisinhallinnan operaatiota pääosin Afrikassa,
mutta myös Euroopassa ja Lähi-idässä. Tulemme erityisesti vaikuttamaan siihen, että EU käyttää näitä työkalujaan tehokkaasti. Myös Etyjillä on merkittävä tehtävä konfliktien estämisessä ja ratkaisemisessa. Etyjin pääsihteeri Helga Schmidt vierailee tällä viikolla Suomessa. Etyjillä on tärkeä rooli turvallisuusfoorumina ja käytössään paljon hyviä luottamusta lisääviä toimia. Valitettavasti näitä ei aina kyetä hyödyntämään parhaalla mahdollisella tavalla Etyjin osallistujavaltioiden näkemyseroista johtuen. Suomi on Etyjin pitkäaikainen vahva tukija. Yhteisesti jaettuihin arvoihin ja kansainväliseen oikeuteen perustuva sääntöpohjainen kansainvälinen järjestelmä on etenkin pienempien maiden, kuten Suomen, etu ja turva. Monenkeskisen yhteistyön vahvistaminen on Suomen ulkopolitiikan pitkäaikainen ja keskeinen tavoite. Suomi tulee jatkossakin ulkopoliittisessa toiminnassaan jatkamaan monenkeskisen yhteistyön tukemista ja uudistamista. EU on tässä meille hyvin luonteva toimintafoorumi. EU on sääntöpohjaisen kansainvälisen järjestelmän merkittävin tukija ja sen kyky ylläpitää ja muokata globaaleja normeja on vahvistunut nykyisessä poliittisessa tilanteessa. Siksi on tärkeää, että jatkossakin pyrimme toimimaan yhtenäisen ja vaikuttavan EU:n puolesta. Toivotan antoisia keskusteluja Turun Eurooppa-foorumin puitteissa ja pahoittelen, että osallistun nyt tätä kautta tähän teidän kokoukseenne ja foorumiinne Afganistanin tilanteen johdosta. Kiitos. Vielä kerran tervetuloa kaikki paikalla olijat täällä ja myöskin verkossa. Tässä siis alkusanat ulkoministeri Pekka Haavistolta. Ja pitemmittä puheitta lähdetään kierros kommentteja tästä puheesta. Ja aloitetaan tästä ihan läheltä, Kai Sauer, ulkoministeri. Mitä muuta voi kommentoida? Hyvä puhe ulkoministeriltä. Mutta jos mennään tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, Afganistan ja Yhdysvallat, niin ehkä sen voisi nyt kommentoida, että tämä Yhdysvaltain vetäytyminen Afganistanista, niin se on aika luonteva liike siinä mielessä, että kyseessä on jo kolmas presidentti, joka näistä tämän kaltaisista operaatioista on vetäytymässä, ja syy on tietysti sotaväsymys. Ja niin kuin nämä strategiset intressit kotimaassa ja globaalisti, eli tulevien välivaalien voittaminen marraskuussa 2022 ja sitten tämän oman suurvalta-aseman säilyttäminen nimenomaan suhteessa Kiinaan. Tämä kriisihän on myös hyvin epäsuosittu Yhdysvalloissa kansalaisten keskuudessa, ei pelkästään niin, että sotilailla tai hallinnolla olisi tätä taisteluväsymystä. Hanneli Pokka. Joo, yhdyn kyllä tuossa äskeisen siinä, että ulkoministeri Pekka Haavistolla oli hyvä puhe myöskin liittyen tähän arktiseen yhteistyöhön, josta hän tuossa analyysin esitti. Et omalta puoleltani ehkä vähän vaan jatkan sitä, että kyllä John Bidenin valinnan jälkeen USA:n ja EU:n suhteet arktisessa yhteistyössä normalisoitu, jos nyt normalisoitumiseksi pidetään sitä, että ilmastonmuutoksessa totisesti sen torjumisessa riittää tällä hetkellä työtä. Siis arktinen ilmasto talven osaltahan menee tuommoista 3 kertaa nopeammin se lämpenemisvauhti kuin muualla maapallolla, ja jäätiköt on sulaneet peräti 75% 40 vuodessa, joka on aikamoinen vauhti. Tämä arktinen yhteistyö on, niin kuin Pekka Haavisto tuossa kertoi, aina täältä meidän suomalaisten näkökulmasta ollut sellainen paikka, missä voidaan rauhassa keskustella ympäristömuutoksista, alkuperäiskansoista, ihmisten elämästä ja elämisen ehtien parantamisesta. Mutta kyllä nämä kansainväliset jännitteet siellä tällä hetkellä myöskin tuntuvat, eihän siitä pääse mihinkään. Jos ajatellaan vaikka tätä arktisen neuvoston jäsenmaita, USA, Venäjä ja sitten EU, joka ei ole jäsen, vaan tämmöinen de facto tarkkailija jäsenneuvostossa, niin onhan nyt kyllä aika viileässä pisteessä tällä hetkellä. On nämä pakotteet ja kaikki muut, ja sitten on vielä tämä sotilaallinen pullistelu, joka on nyt lisääntynyt myöskin tuolla Jäämeren alueella. Venäjä on modernisoinut ja vahvistanut asevoimiaan tukikohtana erityisesti Kuolan niemimaa tuossa Suomen
lähelle, ja Yhdysvallatkin on lisännyt sinne sotilasdoktriineihin paljon asiaa sotavoimista. Mikä sitten se Euroopan unionin rooli on geopoliittisena toimijana? Aika vaatimaton, että tällä hetkellä itse kyllä lähden siitä, että EU:ta tarvitaan arktisessa yhteistyössä. Se on tieteen suurvalta, jota monikaan ei tule ajatelleeksi, ja silloin on todella paljon annettavaa, kun nyt tehdään muun muassa metaanipäästöjen ja mustan hiilen kanssa kovasti töitä. Ja kyllähän siinä Venäjäkin on mukana nyt arktisen neuvoston puheenjohtajana, ja onhan se allekirjoittanut myöskin sen Pariisin ilmastosopimuksen ja sen ratifioinut. Mitä tapahtuu, niin se nähdään. No tähän jos kommentoida tai kysyä, että herättääkö tämä presidentin ja hallinnon vaihto Yhdysvalloissa jotain erityisiä toiveita tuolla Lapissa esimerkiksi ja sinussa, kun silloin kun Suomi oli puheenjohtaja arktisen neuvoston päämieskokouksessa ei päästy yhteisymmärrykseen siitä, mikä se lopputulema olisi, kun Yhdysvallat ei sitä halunnut allekirjoittaa. Se oli aika kaamea se 4 vuotta Trumpin hallintoa, kun virkamiesten suut oli aika lailla tukittu, mitä he saa siellä puhua tai mitä ei siellä arktisissa kokouksissa, ja se johti sitten siihen, että ulkoministerit ei saanut aikaiseksi edes julkilausumaan. Kyllähän nyt tahti on toinen, ja kovasti niin kun toivotaanko tämä aikaikkuna ilmastotöissä kuitenkin on semmoinen, että toimia tarvitaan nyt, niin niitä sitten tässä tehtäisiin innokkaasti. Ja onhan se Venäjän osaltakin niin, että näihin välittömiin ilmastotoimiin vähän sitä kansainvälistäkin rahaa on pohjoisen ulottuvuuden ympäristökumppanuuden osalta niin mahdollisesti saatavissa. Laura Huhtasaari, mitä huomioita ulkoministerin puheesta? No se oli pitkä puhe, siinä käsiteltiin niin monta asiaa, mutta mihin sä tartoit? Toimittajat sanoivat, että on hyvin epäsuosittu kriisi Yhdysvalloissa, tämä Afganistanin kriisi, mutta erityisen epäsuosittua on tämä kriisin hoito. Et sinne jätettiin amerikkalaiset siviilit ja aseet. Ja näitä amerikkalaisia siviilejä ei ole vain Kabulissa, niitähän on ihan muuallakin Afganistanissa vielä. Ja ihan nyt pahoin pelkään, että tulemme näkemään videopätkiä, kun Talebani nöyryyttää niitä amerikkalaisia sitten myöhemmin ja kiduttaa, että tämä on äärimmäisen huonosti hoidettu vetäytyminen. Siis, että eikö todella pysytty ennakoimaan, eikö heillä ollut käsitystä siitä, että Taleban tulee etenemään missä vauhissa, että kyllä tämä on tällainen erittäin nolo ja huono, että vaikka tässä Trumpia haukuttu, niin ei se tätä huonommin olisi tehnyt, se on varma. Entä EU? Miten EU on hoitanut oman tonttinsa, tai EU-maat? Niin, no EU-maat toimii hyvin itsenäisesti yleensä, että kyllähän me ollaan koordinoitu tässä ja lähinnä sitten tehty yhteisötä kyllä, mutta hoidettu niitä omia kansalaisiaan pois sieltä, että kyllä mä nyt katsoisin, että EU siinä mielessä on toiminut paremmin, koska kaikkihan me tiedämme, että EU:llahan ei ole mahdollisuutta, eikä Briteilläkään, vaikka sotilasmahti onkin, eikä enää EU-jäsenmaa olla siellä ilman Yhdysvaltojen tukea. Et me ollaan oltu Yhdysvaltojen siivellä siellä niin sanotusti mukana auttamassa, mutta kyllä tässäkin sitten EU pitää nyt ymmärtää se, että me emme voi luottaa enää NATOon, että tämä Yhdysvaltojen ja NATOn ylivaltakaan ei enää ole ikuista, että maailma muuttuu, Eskoseni. Tässä pitää nyt ruveta miettimään sitä, että jos Yhdysvallat aikoinaan sanoi Saksalle, että ei mitään, että rakentakaa vaan sitä omaa teollisuutta ja muuta ja antakaa meidän sitten hoitaa teidän puolustus, niin nyt sitten jo Trump omalla kaudellaan sanoi, että nyt ruvetkaa rakentaa omia armeijoitaan, että ehkä kun hän tiesi tämän, että maailma muuttuu ja NATO ei enää pysty olemaan sellainen ylivertainen maailman poliisi kuin kylmän sodan jälkeen oli. Niin itse asiassa on äärimmäisen tärkeää, että Euroopassa ruvetaan oikeasti panostamaan siihen omaan puolustukseen. Tähän muun muassa Haavisto otti kantaa ja mainitsi se toiminta ympäristön nopeasta ja odottamattomasta muutoksestakin. Antti Rinne, mitä ajatuksia herätti? Hyvä. Tärkeä puheenvuoro, joka taas ulkoministeri piti. Mulle nousee esille se monenkeskisen yhteistyön korostaminen, jonka hän nosti tuossa puheessaan vahvasti esille, ja samalla se oikeastaan ikään kuin hiljaisesti totesi tämän puheenvuoron sen, että meillä on tilanne, jossa demokratiaa
yhteiskuntien sisäistä muutosta on vaikea ulkoapäin lähteä viemään eteenpäin, niin kuin Afganistanin tilanne nyt osoittaa, että kyllä meillä on paljon oppimista tästä tilanteesta kansainvälisenä yhteisönä ja erityisesti nyt suurvalloilla sitten. Hyvä. Ensimmäisenä puhutaan siitä Yhdysvallat liittolaisena. Tietysti käsitteenähän se tarkoittaa sotilaallista liittolaisuutta. Me emme ole Naton jäseniä, vaan EU:n puolustusyhteistyö tai tämän koko raamituksen jäseniä. Eli kun Yhdysvallat, niin kuin Laura Huhtasaari mainitsi, kun Yhdysvallat vetäytyy Afganistanista, niin EU-mailla ei edes Britannialla ole mitään mahdollisuuksia jäädä sinne. Meillä ei ole semmoista, ei ole rautaa eikä ole kykyä toimia siellä ilman Yhdysvaltoja. Tämä ympäristön muutos ja toinen asia, mitä Haavisto tässä alleviivasi, että meidän pitäisi kyllä tätä tulevaisuudessa, meidän pitäisi pystyä toimimaan yksin paremmin. Kai Sauer, miten onko se, että tätä puolustusyhteistyötä rakennetaan pidemmälle Euroopan sisällä vai miten se voisi käytännössä tapahtua? No ensinnäkin toteaisin, että tämmöinen Afganistanin kaltainen kriisinhallintaoperaatio, niin sanottu nation building operaatio ja ehkä myöskin Irakia, jossain määrin Libyäkin, niin nehän on täysin poikkeuksellisia. En tiedä, kuinka nopeasti tämmöinen tilanne toistuisi, että tarvetta osallistua tämmöiseen toimintaan syntyisi. Eli jos peräänkuulutetaan tämän tyyppisiä kykyjä, niin kyseenalaistaisin sitä hieman. Että jos Euroopan tulee tai Euroopan halutaan kehittävän omia kykyjään, niin niiden on sitten oltava A sellaisia, jotka täydentävät Naton kykyä ja B sellaisia, jotka sopivat tähän meidän omaan niin kuin toimintafilosofiaan, politiikkaan ja tarpeisiin, eli ehkä enemmänkin tähän niin kuin lähiympäristöön ja tehtävä se, mikä on niin kuin realistista. Mutta toimisiko Nato ilman Yhdysvaltoja, jos Euroopassa katsotaan, että Natolle olisi käyttöä? No sitä varmaan katsotaan tilanteen mukaan ja uskoisin, että Afganistan, niin kuin meidän puolustusministeri on tässä nyt todennut aika moneen otteeseen, että tehdään selvitystyötä, kun pöly on laskeutunut, perkaustyötä, niin tämmöistä vastaavaa työtä tehdään kyllä aika monella muullakin foorumilla. Niin kuin sanoin tuossa alkupuheenvuorossa, niin ei tämä Afganistan, vaikka se oli ehkä huonosti hoidettu tämä evakuointi, niin ei se mikään yllätys ollut, että tämä tapahtui, tämä vetäytyminen. Ja sen vielä sanon tähän loppuun, että sen voidaan myöskin nähdä niin, että Yhdysvaltain vetäytyminen antaa sille tilaa fokusoida resurssinsa ja poliittinen huomionsa muualle, että sitä ei tuuno. Tulee unohtaa. Tästä todennäköisesti hän poikii ongelmia Euroopalle muun muassa terrorismin muodossa tai esimerkiksi uutena pakolaisvirtana, jos me muistetaan Syyriasta 2015. Hannele Pokka, pitääkö Euroopan nostaa strategista autonomiansa? Se on niin kuin hyvä kysymys tällaiselle ympäristöjuristille. En ole mikään puolustuspolitiikan asiantuntija, mutta jos tässä tämmöisenä tavallisena asian seuraavana kansalaisena kommentoi, että aivan varmasti tämä Afganistanin tilanne nyt johtaa Euroopan unionissa, että jäsenmaat joutuvat nyt keskustelemaan, että mikä se Euroopan unionin toimintavalmius sitten tämmöisenä geopoliittisena toimijana oikeasti on, jota nyt tämä nykyinen komissio on ilmoittanut haluavansa olla. Että kyllähän tämä jälkikeskusteluihin ilman muuta johtaa, mutta se on niin kuin taisi tuo Jutta Urpilainen täällä samassa Eurooppa-foorumissa sanoo, että se on jäsenmaiden asia linjata, että millekä ryhdytään. Ja tässä on varmaan paljonkin semmoista itsetuskiskelun paikkaa. Suomi tietysti on vähän niin kuin poikkeuksellinen maa tässä eurooppalaisessa perheessä, kun meillä on tämä oma armeija ja asevelvollisuus ja näillä muilla on ollut tämä NATO ja me olemme niin kuin pitäneet siitä kiinni niinäkin aikoina, kun meistä pidettiin aika lapsellisina, että pidätte tuommoisesta kiinni. Mutta keskustelun paikka tämä varmasti on ja oletan, että sitä tullaan nyt käymään. Laura Huhtasaari, kuinka pitkälle olisit valmis nostamaan Euroopan omaa strategista autonomiaa? No eihän tällä hetkellä Saksalla ja Ranskalla ole edes teoreettista mahdollista puolustaa Suomea. Ja
Italia jo aikoinaan Suomen itsenäisyydestä ei ollut kovin innostunut. Että mä näkisin, että se on teoriassa keskusteluna varmaan ihan toimiva, mutta mulle meni niin epäoptimaalinen alue, oli kysymys sitten valuutasta tai missä tahansa, kun me lähdetään tekemään integraatiota, että meillä on niin erilaiset kulttuurit, kielet, historiat, että itse näkisin, että se ei ainakaan Suomen etu olisi, että me saisimme sitä todellista lisäarvoa, mitä me sitten joskus ehkä tarvitsisimme. Ymmärrän tietysti Macronin motivaation ja sitten taas Ranskan historiaa. Ranskahan välillä oli poiskin Natosta ja hän kovasti aina haluaa puhua tästä EU:n armeijastakin ja näin. Ja sitten tietysti nyt on presidentin vaalit tulossa. Hän ei ole innostunut uudesta pakolaisaalosta, että myös EU:ssa on tuuli kääntymässä sen suhteen, että siellä on vähemmän niitä, että meillä on tilaa ja pistetään rajat auki. Että nythän Kreikkakin vahvistaa siellä sitten muuriaan, että ei pääsisi pakolaisvirrat tulemaan tai Kreikkaa käytettäisi väylänä sitten maahanmuuttovirralle Keski-Eurooppaan ja Itä-Eurooppa nyt pitää rajoistaan enemmän huolta, että tässä 2015 vuoden pakolaiskriisistä on nyt opittu, että selkeästi siinä on narratiivi vähän muuttunut. Katsotaan sitten, mitä tapahtuu, kun asiat menee etenemään ja jos pakolaisvillat realisoituu isommin, niin tietysti sitten tilanne katsotaan uudestaan. Mutta itse haluaisin vielä tietää, että mitä sillä tarkoitetaan, jos puhutaan tiiviimmästä esimerkiksi puolustusyhteistyötä työstä. Että tarkoittaako se sitä, että Suomi on taas nettomaksajana jossakin? No ehkä me ei vielä siinä pisteessä ole. Niin, mutta kun jo kaikki muut siinä, uudistukset kaikki ja reformit on aina sitä. Ensin Antti Rinne ja sitten Kai Sauer. Niin, jos miettii Yhdysvaltojen tilannetta Bidenin tultua valitun presidentiksi, niin minusta on syytä huomata se, että ulkopolitiikan retoriikka on muuttu, mutta sisältö on edelleen suurin piirtein sama. Ja se tarkoittaa sitä, että Yhdysvalloissa mietitään suurvalta näkökulmasta Yhdysvalta ja yhdysvaltalaisia etuja lähtökohtaisesti kaikissa tilanteissa. Ja mun mielestä olisi äärimmäisen tärkeää myöskin strategisen autonomian näkökulmasta eurooppalaisten osalta vahvistaa monenkeskistä yhteistyötä kaikilla niillä osa-alueilla, missä vaan suinkin pystytään, ja lisätä sitä. Pääministeriä ollessani otin esille arktisessa neuvostossa EU:n arktisen neuvoston jäsenyyden, ihan täysjäsenyyden sen takia, että minusta se olisi esimerkki siitä, millä tavalla sitä monenkeskistä yhteistyötä voi vahvistaa myöskin meidän lähialueilla Euroopan unionin näkökulmasta. Ja sitten Kais. Joo, kiitos. Tuosta strategisesta autonomiasta vielä se huomio, että se tulee varmasti olemaan niin kuin näitä syksyn isoja teemoja EU-keskustelussa ja laajemminkin. Ja me ollaan nyt tässä keskustelussa keskitytty siihen strategiseen autonomiaan, joka liittyy puolustukseen ja turvallisuuteen, mutta se on laajempi käsite. Ja siinä on sellaisia ulottuvuuksia kuin huoltovarmuus ja tuotantoketjut. Ja erityisesti näitä on ylläpidetty nyt tässä pandemia- ja covid-keskustelussa. Ja nämä tulee myöskin muistaa. EU:ssa Ranska on ollut vahva strategisen autonomian puolesta puhuja, ja uskoisin, että kun Ranskan presidentin vaali lähestyy, niin keskustelu kiihtyy, ja myöskin Ranskan EU-puheenjohtajuus saattaa tuoda tässä uusia aloitteita. Mennään nyt koko kierros sitten. Pikkusen puutun tuohon, mitä Antti Rinne tuossa nosti esille tästä EU:n täysjäsenyydestä arktisessa neuvostossa. Sehän ei tosiaankaan ollut silloin mikään kysymys 96, 25 vuotta sitten, kun arktinen neuvosto perustettiin Ottawassa, Kanadassa. Ja ilmeisesti myöskään Euroopan unionille se ei ollut silloin mikään kiinnostuksen kohde, että silloin oli pari vuotta aikaisemmin perustettu tämä Barentsin euroarktinen yhteistyö, missä taas EU on ollut heti allekirjoittaja osapuolena ja on edelleenkin täysvaltaisena jäsenenä, siis nytkin kun Suomi sitä puheenjohtaa. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen kysymys sikäli, että EU:han on pyrkinyt aktiivisesti siinä lukuisten tarkkailijoiden joukkoon arktisessa neuvostossa, ja sitäkään asemaa se ei ole virallisesti saanut, että välissä on ollut esteenä Kanada, mutta useimmiten Venäjä, ja arvelisin, että tilanne on edelleenkin sama, mutta kysymys olisi sinänsä kyllä
kyllä sillä tavalla ajankohtainen, että kun EU kuitenkin on käytännössä mukana monella tavalla arktisessa yhteistyössä sen työryhmissä ja valmisteluissa, niin sitä asemaa nyt pitäisi joka tapauksessa sitä käytännön asemaa vahvistaa. Mä luulen, että tämä jäsenyys voi olla ihan yhtä vaikeaa kuin se on tähänkin asti ollut. Huoltovarmuusasia, niin mun mielestä tämä korona nyt opetti meitä nimenomaan se, että kuinka tärkeää se on, että meillä on omavaraisuutta. Ihan pelkästään jo maskien suhteen, siis ei välttämättä ole järkevää teettää Suomessa noita maskeja, mutta kun niitä tarvitaan, niin mistä me sitten niitä saadaan? Ranska pitää itsellään ne sitten, eikä lähetäkään tänne, että kyllä kuitenkin jokainen jäsenmaa sitten miettii, että ensin se oma kansa ja sitten sen jälkeen, jos Suomeen niitä riittää, niin voi tulla, et en itse luottaisi siihen edes, että EU pystyy keskitetysti toimimaan täysin oikeudenmukaisesti ja ketterästi niin, että se huoltovarmuus pelaisi toivotulla tavalla taas niin teoriassa, että käytännössä kuitenkin sellainen järkevä strateginen omavaraisuus on asia, mikä me opimme tässä koronakriisissä, ja siitä meidän pitäisi myös keskustella. Antti. Toi globaali yhteistyö on äärimmäisen tärkeä ilmastonmuutoksen torjunnassa, ja myöskin tämmöinen strateginen autonomia Euroopan unionin osalta saattaa olla äärimmäisen merkitykseen, kun mietitään ilmastonmuutoksen etenemistä. Meillä on isoja alueita Afrikasta muuttumassa asuinkelvottomaksi aika nopeeseen tahtiin. Ja voi olla, että siinä tilanteessa yksikään eurooppalainen valtio yksin ei ole tarpeeksi iso asiaa hoitamaan, vaan tarvitaan vahvaa yhteistyötä, paljon parempaa yhteistyötä kuin 2015 tehtiin ja pystyttiin tekemään. Ja sen takia minusta on keskustelun eteenpäin vieminen eri näkökulmista, ja ei vähiten sotilaisesta näkökulmasta, mutta ei myöskään ainoastaan sotilaisesta näkökulmasta, on tärkeää, jotta meillä on varauduttu aika nopeasti muuttumaan ilmastoon ja sen vaikutuksiin iso maanosa Afrikka on tuossa naapurissa, ja siellä tapahtuu pahoja asioita tämän suhteen. Siirrytään vähän eteenpäin, kun tässä on kolme osia. Yhdysvallat kumppanina. Millä lailla sen tulee erota, tai miten se eroaa tästä liittolaisuudesta, joka enemmän on tätä sotilaspuolustuskäsitettä? Me jaetaan kuitenkin suunnilleen samat arvot. Me ollaan demokratioita, läntistä demokratiaa, ja toivomme tai yritämme ainakin puolustaa hyvin pitkälle samoja asioita. Meillä on yhteinen haaste Kiinassa, meillä on yhteinen haaste Venäjässä, mutta erityisesti ehkä nousevana Kiina. Niin miten tätä kumppanuutta pitäisi kehittää? Meillä on myöskin uusi presidentti Yhdysvalloissa. No mä ajattelin, että tämä menee niin sopivasti tässä kättä heilauttaen, mutta mä voin kyllä antaa vuoro esimerkiksi muulle. Kyllä se käy. Mä kun valmistauduin tähän tilaisuuteen, niin olin yhteydessä tuohon meidän suurlähettiläiseen Washingtonissa ja kerroin, että siellä Turussa on tämä Eurooppa-foorumi ja puhutaan EU-transatlanttisista suhteista. Sitten aina te puhutte siellä sit EU:sta, että puhukaa mieluummin Suomesta ja Yhdysvalloista. Ja ajattelin nyt käyttää niin kun puoli minuuttia siihen, että kertoakseni hyvin tiiviisti, että miten näen tämän. Ja tämä linkkaa toki tähän EU-suhteeseen myöskin. Eli jos tarkastellaan sitä, että kuinka Yhdysvallat näkee Suomen kumppanina, niin minusta siinä on niin kuin useampi kerrostuma, ja se lähtee tietysti tuolta historiasta, itsenäisyydestä ja sodista ja velan maksusta, ja sitten se vakiintuu se kumppanuus niin kuin tämmöisten meidän geopoliittisen aseman ympärille, että meillä on niin kuin erityisrooli ehkä tässä Venäjä niin kuin osaamisessa. Ja sitten meillä on myöskin semmoinen oman ruudun hoitamisen niin kuin profiili, että me pidetään huolta siitä meidän omasta tontista, että on se sitten niin kuin puolustuksellisesti, sotilaallisesti, taloudellisesti. Että me ollaan niin kuin luotettava kumppani siinä mielessä, ja pystymme myöskin tarjoamaan hyviä palveluksia. Eli tämä on ollut pitkään tämmöinen niin kuin mielikuva, mutta siihen on tullut viime aikoina uusia piirteitä, ja lisäisin siihen tämän niin kuin arktisen ulottuvuuden myöskin, joka tekee meistä niin kuin kiinnostavan kumppanin Yhdysvalloille, plus teknologian, ja linkkaisin siihen nimenomaan tämän 5G-keskustelun, jossa Suomella on erityisosaamista,
jota sitten voidaan hyödyntää myöskin tämmöisessä suurvaltakontekstissa. Eli nämä on niitä uusia kerrostumia, ja sitten sen niin kuin koko paketin ehkä ympärillä on tämä yhteinen arvopohja, mihin viittasit. Yhdysvalloissa suurvaltana on ehkä hieman erilainen lähestymistapa näihin arvoihin, ja nähdään välillä poikkeamia, mutta kyllä se arvo, niin kuin se pohja, se fundamentti, perusta, niin on aika lailla yhtenäinen meidän kanssa. Mielenkiintoista, että tämä arktinen yhteistyö tavallaan toisella nousee nyt jatkuvasti tässä keskiön tai hyvin korkealle. Siis tämä kumppanuus sai tosi pahan särön 4 vuoden aikana. Trumpin hallinto varmaan ajoi Euroopan ja Yhdysvaltojen suhteet kylmän sodan kaltaiseen tilanteeseen, jos näin voi sanoa, että ei juuri missään oltu samaa mieltä ja yhteistyötä yritettiin varsinkin niin kuin Atlantin toiselta puolelta rapauttaa. Mikä tämä kumppanuuden tulevaisuus nyt? Joo, mutta silloinkin, kun tämä yhteistyö oli niin kuin huonossa jamassa, niin kysymyshän oli valkoisesta talosta, eikä koko Yhdysvalloista. Eli silloinkin, muistan siihen omakohtaisesti, kun olin vierailla Washingtonissa ja tapasin edustajahuoneen ja kongressin ihmisiä, niin silloinkin oli tämä viesti, että meitä on paljon, jotka olemme esimerkiksi tässä ilmastotyössä, niin samassa rintamassa Euroopan kanssa, ja Suomihan nyt tässä on vielä näinä kunnianhimoisina ilmastotavoitteina Rinteen Marinin hallitus, niin vielä niin kuin kunnianhimoisempi. Joten kyllä ehdottomasti kannattaisin, että meidän kannattaisi avartaa tätä kumppaneiden etsimistä siis Suomen ja Yhdysvaltojen kesken myöskin katsomalla näitä osavaltioita. Nehän ovat väkiluvultaan ja jos katsotaan niiden bruttokansantuotetta, niin ihan merkittäviä toimijoita Suomen kaltaiselle maalle, että tätähän on hiukan aloiteltu, mutta sitä niin kuin kovasti rohkaisisin, että tällaista kumppanuutta edistäisin. EU ja USA on samalla puolella, mutta joskus ehkä kannattaa katsoa myöskin Suomen näkökulmasta, miltä ne asiat näyttävät. Laura Huhtasaari, Euroopan parlamentti on hyvin aktiivinen ympäri maailmaa. Näitä lähetystöjä on Afrikkaan ja Yhdysvaltoihin ja Kanadaan ja Venäjälle ja näin. Minkälaisena sä näet tämän kumppanuuden tulevaisuuden? No, mä ensin haluaisin tarttua tähän Suomi-asiaan. Musta on ihana, kun muisteltiin sitä, että Suomi oli maa, joka maksoi velkansa. Ja Yhdysvalloissahan tuli aina uusi otsikko, kun me oltiin saatu yksi erä maksettua, ja Suomea pidettiin tämmöisenä hyvänä esimerkkinä, että meistä pidettiin kyllä. Mutta nyt tietenkin täytyy ottaa myös huomioon se, että kuten jo sanottiin, että maailma muuttuu, Eskoseni, tämä on hirveän hyvä sanonta, niin myös Yhdysvallat muuttuu. Siellä on nyt väestörakenne, alkaa olla alle 60% eurooppalaisten siirtolaisten jälkeläisiä, ja tämä tietysti tarkoittaa sitä henkisen yhteyden heikentymistä, koska Yhdysvallathan ovat eurooppalaisten luomus. Ja kun suomalaisetkin sinne lähti, niin meillä oli paljon yhteistä intiaaneen kanssa, että me ymmärrettiin joka miehen oikeudet, ei pelätty talveen sillä tavalla, ja Suomessa meni paljon naimisiin intiaanien kanssa, ja muut näistä on paljon historiassa kirjoitettu. Mutta tosiaan Yhdysvallatkin on muuttumassa, ja latinalainen Amerikka tulee voimistumaan se kulttuuri siellä, ja espanjan kielinen tämmöinen kulttuuri tulee voimistumaan yhä enemmän, että Yhdysvallat ovat myös murroksessa, ja minkälaista kumppanuutta, niin nyt vähän tuntuu siltä, että Biden nyt tekee sitä, mitä Trumpin pelättiin tekevän. Et pelättiin, että Trump aiheuttaa kaaosta. Biden aiheutti nyt kaaosta tässä Afganistanin hoidossa. Trumpin aikanahan ISIS saatiin kuitenkin kuriin ja Pohjois-Korean johtajakin vähän rauhoitettua. Trump kävi Suomessa ahkerasti. Se on totta, että eurooppalaiset eivät tykänneet hänen twiiteistään eikä persoonasta, mutta osakemarkkinathan usein ei ole myöskään kiinnostuneita jonkun ihmisen persoonasta. Et esimerkiksi Yhdysvalloissa ennen koronakriisiä niin osakemarkkinathan lähti nousuun, että useimmiten me katsomme sitä tilannetta vähän sitten, mikä se ei ole se tilanne oikeasti, mikä se konkretia on. Että kyllähän nyt Yhdysvallat on enemmän kiinnostuneita Intiasta, Etelä-Koreasta, Japanista, että ei olla enää niin kiinnostuneita pelkästään Euroopassa tai myöskään Biden. Että kyllä tämä suunta on tällainen
Ja meidän kumppanuus on hyvin tärkeä, ja sitä aina kysytään justiinsa, kun tässä aikaisemmin otettiin kantaa siihen, että Suomen ja Yhdysvallat, mutta jos me puhutaan yleensä EUn ja Yhdysvallan suhteesta, niin puhutaan usein Saksasta tai Ranskasta, että se nähdään helpommin sitten suurten maiden suhteessa. Ja kun esimerkiksi Saksalle Yhdysvallat on tärkein kauppakumppani tällä hetkellä, niin varmasti kuunnellaan, mutta Kiina on toiseksi tärkein. Niin kyllä mä näen itse Euroopassa sitä, että ei niissä julkilausumissakaan aina haluta sitten paljon kritisoida, että syntyy erilaisia riippuvuuksia siinä, että kuitenkin ollaan Kiinastakin riippuvaisia. Siis Saksa ei niin paljon halua tuomita sitä Kiinan ihmisoikeustilannetta ja muuta, mitä suuremmaksi se taloudellinen riippuvuus kasvaa. Okei, mutta mihin suuntaan sä näet tämän kumppanuuden nyt menevän? Siis tiivistyisikö se esimerkiksi ei. Nyt Biden on tullut tai liittynyt takaisin tähän ympäristöyhteistyöhön Pariisin sopimuksen kautta? Hän on yhteydessä Euroopan maihin, EU-jäsenmaihin aivan eri tavalla kuin Trump. Hän ei haasta riitaa, hän hyväksyy WTO:n ja niin edespäin. Niin jos tästä lähdetään nyt alaspäin, että tiivistyykö kumppanuus kaikilla tasolla, että jos puhutaan nyt taloudesta, puhutaan nyt vaikka sitten ulkoisista, sisäisistä yhteistyöstä, terrorismiuhasta, että onko se kumppanuus tiivistymässä vai ei? No me varmaan, siis eurooppalaisilla nyt ja EUlla on hirveän iso toive, että nyt sitten tiivistyy, mutta mä en näe, että tulee tiivistymään, että varmasti se ilmastoyhteistyössä on enemmän ollaan samaa mieltä. Enemmän ollaan samaa mieltä ja sieltä varmasti löytyy jotakin. Ja nyt jos EU:ssa nämä hiilitullit tulee, niin minä kovasti toivon, että sitten Yhdysvallassakin tulee hiilitullit, niin ei tule kauppasotaa ja muuta. Mutta vielä tähän Afrikkaan voisin sanoa, että väestöräjähdyshän meillä on Afrikassa se haaste, kun siellähän ihmiset tietysti sitten pistetään metsiä matalaksi, että saadaan ruokaa, peltoja. Nyt mä annan vuoroa Antti Rinteelle. No tässä olisi vielä paljon asiaa. Tuohon kumppanuuteen liittyen, niin minusta on tärkeää havaita se, että mitä Hanne Leppukka tuossa totesi tästä Yhdysvaltojen ikään kuin liittovaltion rakenteesta, joka johtaa siihen, että aika itsenäisesti myöskin nämä osavaltiot on toiminut esimerkiksi ympäristökysymyksissä, ilmastonmuutoskysymyksissä. Ja minusta sitä kannattaa kyllä pohtia eurooppalaisittain, että onko siellä avaimia niin kuin tiiviimpään kumppanuuteen eri osa-alueilla. Mutta samaan aikaan totean sen, että uudelleen, että se mitä Haavisto puheessaan totesi, Eurooppa on talouden suurvalta ja se on erittäin kiinnostava tästä näkökulmasta Yhdysvalloille kokonaisuutena. Ja sen takia minusta on tärkeää, että me vahvistetaan kumppanuutta, mutta ehkä vähän sillä tavalla, kun Sauer kuvasi tätä suomalaisten arvostusta Yhdysvalloissa, että me hoidetaan oma ruutumme, pidetään sana ja huoletaan asioita sillä tavalla eteenpäin, myöskin eurooppalaisissa puitteissa, mutta niin, että nämä kansainväliset monenkeskiset yhteisöt vahvistuu. No, tästä me voidaan siirtyä sitten tähän kilpailuasetelmaan. Me ollaan myöskin tietyllä tavalla toistemme kilpailijoita. Voidaan nyt sanoa vaikka, että kun meillähän ei ole vapaakauppasopimusta, molemmilla on tulleja suuntaan ja toiseen, mutta jos me ajatellaan, että onko se negatiivista tai positiivista kilpailemista, niin missä te näette ongelmia ja missä tämmöistä niin kuin positiivista, että me tavallaan juoksutetaan toisiamme, kiritetään vähän niin kuin 100 metrin pikajuoksussa, että molemmat saa enemmän, jos me tietyllä tavalla, olkoon se nyt vaikka teknologiakehitystä, se nyt on hyvä esimerkki, koska sitä tässä nykypäivässä koko aika vaan enemmän ja enemmän painotetaan, että meidän täytyy panna kampoihin Kiinalle, voidaanko me tässä niin kuin positiivisesti kilpailuttaa toisiamme ja voittaa tämä Kiinan tavallaan vallankaappausyritys, jollei se ole jo kaapannut sitä valtaa. Täytyy muistaa kiinalaisuudesta, että aika käsitys on vähän toisenlainen kuin mitä meillä länsimaissa. Heillä on aika odottaa. He kulkee omaa tahtiaan omien tavoitteidensa mukaisesti ja heidän yhteiskuntajärjestys on semmoinen, että kun puolue päättää jotakin, niin se aika hyvin toteutuu. Tällä hetkellä ilmastonmuutos on se, joka haastaa muuten myöskin Kiinassa sitä valtaa pitävää eliittiä sen takia, että se ilmastonmuutos vaikuttaa keskiluokkaistuvaan kiinalaisen ihmisen merkittävästi ja se vaikuttaa Kiinan tuleviin ratkaisuihin todella paljon. Mutta mitä sä toivot tapahtuvan tässä positiivisessa kilpailuasetelmassa? No mä sanon Trumpin näin, että aikana lätkästiin tulleja tai uhattiin ylimääräisillä tulleilla, milloin Ranskan viinille
ja milloin jollekin muualle. Minusta on tärkeää, että Yhdysvallat palasi WTO-puitteisiin. Ja minusta on tärkeää myöskin muistaa se, että vapaakauppa sanana ehkä harhauttaa vähän, sehän on sääntöpohjaista toimintaa, yhdessä sovittujen pelisääntöjen mukaan mennään. Ja mitä enemmän pystytään semmoista sääntöpohjaista yhteistyötä rakentamaan, se varmistaa myöskin vakautta globaalisti, myöskin Kiinan näkökulmasta saattaa olla hyvä, että vakautta syntyy, koska Kiina haluaa tasasta pitkäaikaista kehitystä, kasvua. Meillähän on kolme regulaatiota, meillä on eurooppalainen, yhdysvaltalainen ja kiinalainen. Jos me saataisiin me kaksi niin kuin ton Atlantin puolilla yhdistettyä voimamme, niin tulisiko siitä tämmöinen enemmän positiivinen kilpailuasetelma kontra Kiinaa vastaan? Haluatko? No varmaan tässä kaikilta tuli niin kuin nyökkäilyjä tähän, mutta tuohon Kiinan erilaiseen aikakäsitykseen täytyy vaan toistaa se kulunut, varmaan kaikki tämän kuului jo, mutta kun Deng Xiaopingilta kysyttiin, että mikä on hänen näkemyksensä Ranskan vallankumouksesta, niin hän totesi aivan liian aikaista arvioida. On se. Laura. Sitä niin kuin Bidenin tyylilajista ja toimintatavoista, niin niitä on tietysti tervehditty Euroopassa. Että on tämmöistä ennustettavuutta ja ammattimaisuutta, ja se, että ensi vierailu tehtiin Eurooppaan eikä Saudi-Arabiaan, niin sekin tietysti kertoo omaa kieltään. Tästä Bidenin Euroopan vierailusta ehkä se huomio vielä, että sitä pidettiin niin kuin yleisesti ottaa hyvin positiivisena, mutta ehkä siinä odotukset oli eri tasoilla, että yhdysvaltalaiset lähtivät luomaan niin kuin tämmöistä uutta narratiivia yleisemmällä tasolla, kun eurooppalaiset sitten hakivat juuri tähän liittyviä niin kuin konkreettisia tuloksia, että kauppapolitiikkaan tai muuhun ilmastoon liittyviä, mutta niitä ei tullut. Silti luotiin pohja tuleville keskusteluille, nehän oli massiivisia julkilausumia, deklaraatioita, mitä näistä kokouksista seurasi. Ja sitten toinen pointti tähän kumppanuuteen versus kilpailuun, niin kyllähän nämä EU:n ja Yhdysvaltojen systeemiset niin kuin kilpailijat lainausmerkeissä, niin he pyrkivät A, EU:n jakamiseen ja B, EU:n ja Yhdysvaltojen suhteen rikkomiseen. Et siinä on aika lailla se vastaus, että meidän pitää pyrkiä sitten yhtenäisyyteen taas niin kuin transatlanttisesti. Laura Hannele. Joo, me taidettiin tässä kaikki jo nyökitä siihen, että totta kai pienelle maalle niin kuin Suomelle, joka on tämmöistä avoimesta markkinasta ja vapaakaupasta niin hyötynyt, niin tämmöinen sääntöpohjaisen järjestelmä USA ja Euroopan välillä, niin se on niin kuin kova sana. Mutta että Yhdysvalloissakin niin kuin tämän Bidenin kauden alussa ehkä eniten täällä Euroopassa rauhoitti se, että retoriikka palasi niin kuin siihen, mitä oli totuttu kuulemaan ulkopolitiikassa, ja ei ollut tämmöisiä ennalta arvaamattomia twiittejä, että se oli kai se suurin muutos, että käytännön toimet ovat varmaan nyt ihan hyviä, koska demokraateilla on myöskin siellä päätöksentekokoneistossa nyt ainakin vielä enemmistö käsissään, että silläkin tavalla tämä on ollut tämä alku ennakoitavaa, mutta että menemättä nyt tähän kiinalaisten vuosituhat perinteeseen, niin tämä on niin lyhyt aika vielä arvioida, että miten tämä kilpailukumppanussuhde kehittyy tässä Bidenin aikana, että pitää ehkä vähän vetää henkeä ja katsoa, että miten mennään. Joo, minusta on käsittämätöntä, että puhutaan, että Biden on ennakoitavissa Afganistanin kriisinhoidon jälkeen, että mä en kyllä itse näe, että hän nyt on ehkä tilanteen tasalla tässä ainakaan ja ehkä kaikessa ihan muussakaan asiassa, ja sitten on mielenkiintoista katsoa Foxin ja CNN, kuinka ne puhuu niin kun siellä on kaksi puolueen media, niin sanotusti, että toinen on republikaanien media ja toinen on demokraattien media, niin miten he mäiskii toisiaan, että se on kyllä sellaista kuunneltavaa, että ei se Trumpin retoriikka, se on Euroopassa hurjaa, mutta kun kuuntelee, miten ne siellä puhuu toisistaan, niin itsekin aina välillä miettii, että huhhuh, että Amerikan kulttuuri on vähän erilainen kuin eurooppalainen myös. Tietysti Bidenin kolmas presidentti, joka yritti vetäytymistä Afganistanista, Barack Obaman tavoite oli jo vuonna 2014. Ja toinen kommentti tähän vaan väliin, että kyllähän Biden ja Yhdysvallat viestitti
eurooppalaisille liittolaisilleen jo keväällä, mikä on deadline. Mutta se, mistä Biden on myöntänyt, ei nyt virhettä, mutta että mitä ei osattu arvioida, oli tämä, kuinka nopeasti Afganistan ja Kabul romahtaa. Niin, no siis se on niin kuin neljä presidenttiä ja $2 biljoonaa käytetty rahaa, ja Trumphan myös antoi päivämäärän, että jos hän olisi jatkanut, että koska se vetäytyminen olisi tapahtunut. Mutta nyt ihan, kun varmaan jollakin on sellainen käsitys, että mä en välttämättä fanita EU:ta, niin jos mä tähän loppuun sanoisin, kun sä puhuit taloudellisesta suurvallasta, niin tässä mä oon samaa mieltä. Siis EU on todellakin taloudellinen suurvallat. Meidän sisämarkkinat on todella suuri ja vahva ja hyvä. Me pystytään luomaan standardeja. Me pystytään ohjaamaan niitä ja me pystytään niihin vaikuttamaan. Ja myös Yhdysvaltojen suhteen ja koko maailmassa oikeastaan. Että tämä on kyllä sellainen asia, missä pitää jatkaa tätä hyvää kehitystä, ja tietenkin haluamme mahdollisimman paljon tehdä kauppaa Yhdysvaltojen kanssa, koska Yhdysvallat on kauppapolitiikassa, meillä on yhteisymmärrys ja se sääntöperustaisuus siellä, että se toimii, ja siinä on se luottamus. Ja Antti. Niin, mun mielestä on hyvä, että ollaan tästä yhteen mieltä, että Eurooppa on suurvalta, se on fakta. Ei Eurooppa ei ole suurvalta, mutta taloudellinen. Taloudellinen suurvalta, nimenomaan. Sen pohjalta mä sanoisin, että sen pohjalta kannattaa lähteä rakentamaan sitä strategista autonomiaa, itse palaan siihen uudelleen, koska se on se elementti, jonka kautta me ollaan kiinnostavia sekä Kiinalle että myöskin Yhdysvalloille että myös Venäjälle tavallaan. Ja tästä näkökulmasta voi synnyttää uudenlaista yhteistyötä, uudenlaista sääntöpohjaista yhteistyötä, ja mun mielestä se, vaikka se on vaikeaa, niiden kansainvälisten sopimusten synnyttäminen ja kansainvälisten yhteisöjen ikään kuin vahvistaminen, niin sitä pitää vaan jatkaa. Se on sekä suomalaisten että eurooppalaisten etu kaikissa suhteissa. Tähän loppuun mä kysyn, onko yleisössä joku, joka haluaa kysyä panelisteilta? Täällä. Kiitoksia. Erinomaisen aktiivista ja energistä keskustelua. Juha Pyykönen, Suomen sotatieteellinen seura tällä kertaa. Mä olin tuossa kuuntelemassa Esko Ahoa ja Mia-Petra Kumpula-Natria, kun väittelivät siitä, että mitä EU:n pitäisi tehdä. Ja siellä Esko Aho ehdotti, että EU:n pitäisi keskittyä poliittiseen teollisuuteen, siis mukaan lukien puolustusteollisuus, teknologian kehittämiseen ja oman poliittisen järjestelmän tiivistämiseen ja sen toimintakyvyn parantamiseen. Eli että olisi toimeenpanokykyä niille strategioille, joita viime vuonnakin tällä samalla foorumilla kritisoin, että paperia tulee, mutta toimeenpano ontuu. Niin mä nyt kysyn, että olisiko helpompi lähteä jostain muusta toimialasta tätä EU:n strategista autonomiaa kehittämään kuin siitä kaikkein eksistentiaalisimmasta, eli kansallisesta puolustuksesta. Et jos otettaisiin nämä Eskohan mainitsemat alueet ja kehitettäisiin EU:ssa painopisteisesti juuri näitä. Tämän ajatuksen sain tuosta, kun kuuntelin Kai Sauer ja sitten Antti Rinnettä. Määräenemmistöpäätös on helpompi toteuttaa taloudessa kuin sotilaallisessa turvallisuudessa esimerkiksi. Kiitoksia. Kuka? Antti Rinne. Mä voin sen verran sanoa omasta näkökulmastani, että se huoltovarmuus esimerkiksi, jonka Kai Sauer viittasi, niin se on mun mielestä selkeästi semmoinen asia, osa-alue, missä on järkevää ja nopeasti järkevää tiivistä yhteistyötä, koska vaikka Suomessa tarvitaankin niitä kasvomaskeja tänne, niin kasvomaskeja ei pystytty täältä järjestämään silloin, kun tarve oli. Meillä oli varastossa vanhoja, huoltovarmuuskeskus vanhoja maskeja, mutta ei sellaista maskikantaa, jota me tänne tarvitaan. Ja mun mielestä tämä osoittaa hyvin yksinkertaisesti selkeästi sen, että millaista yhteistyön tiivistämismahdollisuutta tässä EU:n puitteissa on nimenomaan tämän strategisen autonomian osalta. Ja silloin ehkä voidaan suojata se, että myös Euroopassa saadaan niitä tarvikkeita, ne on olemassa silloin, kun niitä tarvitaan. Eli maskitehdas vaikkapa Turkuun, meillä on paperia, mistä sitä tehdä. Metsääkin. Ja metsää, mistä ensin sitä. No, sitten. Hanelbukka. Mulla on kyllä
hirveän pragmaattinen tämä lähtökohta. Eli minulle nyt kyllä tällä hetkellä riittäisi tuon Euroopan unionin tiivistämisen osalta, että se pystyy viemään nämä kaikki kunnianhimoiset päätöksensä ilmastopaketista ja Green Dealista nyt päätökseen. No niin, sitten. Seuraava, Kai. Oliko, joo, jos tässä vielä yhden puheenvuoron käyttäisi, niin ehkä totean, että yhdestä asiasta on Laura Huhtasaaren kanssa samaa mieltä, ja se on tämä... Yksi. Tämä, no, tähän mennessä. se on jo hyvä, pannaan merkintä. Mutta se asia on se, että kun viittasit tähän tavallaan Bidenin edustamaan sukupolveen, joka on ehkä viimeinen sukupolvi, jolla on tämmöinen henkilökohtainen yhteys Eurooppaan. Et se on ihan totta, ja myöskin Yhdysvaltain demografinen kehitys. Mutta siitä huolimatta niin eivät nämä ole niitä määritteleviä tekijöitä valtioiden välisissä suhteissa tai niin kuin toimijoiden suhteessa, vaan ne ovat intressit. Ja tällä hetkellä Bidenin hallinnon intressit, eikä ole poissuljettu, että jatkossa tilanne säilyy, ovat säilyttää suurvalta-asemansa, ja se tapahtuu koalitioiden kautta. Ja kuka on luontevin kumppani tämmöisessä koalitiossa kuin Euroopan unioni? Ja vielä viimeinen, Laura Huhtasaari. Joo, kun mä oon siellä Euroopan unionissa ja mulla on saksalaisia, italialaisia, ranskalaisia kavereita, niin ne kaikki sanoo, että kyllä federalismia, mutta italialaista federalismia, ei kuin ranskalaista, ei kuin saksalaista. Että mä itse näen, että parempi löyhä sopu kuin lihava riita, ja yhteistä kukkaroa minä en Ranska ja Italian kanssa halua. Eli mielestäni vapaakauppa-alue, taloudellinen yhteistyö, mutta muuten itsenäisten valtioiden alue. Kiitos panelistit, ja minä vielä viimeisen sanan, tietysti etuoikeutettuna. Erityisesti kiitos panelisteille, hyviä arvioita ja näkemyksiä, ja vielä suurempi kiitos tietysti kiinnostuneelle yleisölle täällä ja verkossa. Ja nyt pidetään pieni tauko. Viittavaille 4 aloitetaan sitten Eurooppa ja Kiina haastava suhde, ja se osio käydään englanniksi. Pidetään tauko. Kiitokset.